jälkimmäisimmän isokeilan kohdalta tai hieman sen jälkeen alkaa kaikki väistöön liittyvät toimenpiteet. Tässä tapauksessa, kun sulla on se oikea ote ratista, varttia vai 3, niin semmoisella varttitunnin liikkeellä sun pitäisi päästä tänne väistön harjalle, eli piipahtaa siellä vastaantulijan kaistalla. Mutta kaikki paluuväistöön liittyvät manööverit pitäisi aloittaa mahdollisuuksien mukaan jo ennen väistettävää asiaa. Eli se tuntuu vähän epäloogiselta, että miksi mä lähtisin nyt jo tässä kohti väistää sitä, mutta silloin meillä on pitoaika vähän, meillä on paljon painoa, niin me teemme aikaa, annetaan autolle aikaa palata sinne omalle kaistalle. 45 kilsaa tunnissa ja ilman jarruja. Superhieno, oikein hyvä. Oikein hyvä. Kaikki lähti ihan just oikein ajalla. Paluuväistö eritoten, niin se oli hyvin ajoitettu. Tosi hyvä. Se oli vähän kireempi nyt toi sun väistö. Se oli pikkasen nappasi tuolla hirven takajalkaan, mutta tosi hyvin sä päätit tonne keilojen väliin. Tosi hyvä. Pidä. Yes! Yes! Ei lasketa tuolta. Eikö lasketa? Ei lasketa. Siis se oli ihan sikaa hyvä. Ihan sikaa hyvä. Kiitos. Sä pidit sen tosi hyvin sinne ja sit vielä se loppuoikaisu siihen.